Morjesta, moi kaikille, se on Kalenterikarju tässä näin. Tervetuloa mun kanavalle, jonka keskiössä on kestävä kehitys, kultivoiva viide sekä pyrkimys hyvään elämään. Tänään puhutaan ajasta, ajanhallinnasta sekä siitä, kuinka voi lähteä vähentämään tai jopa lopettaa kokonaan ajan tuhlaamisen näillä 10 yksinkertaisella vinkillä. Vuorokaudessa on 24 tuntia ja nämä tunnit ovat valitettavasti kaikille samat. Me ei voida ostaa enempää, saada mistään enempää tunteja meidän päivään, vaikka välillä se niin kuin olisi erittäin tarpeellista. Mutta se, millä tätä ajan rajallisuutta voi lähteä taklaamaan, on hyvä etukäteissuunnittelu. Päätä joko edellisellä viikolla, edellisenä päivänä tai iltana tai viimeistään varhain aamulla, mitä haluat tehdä tänään. Mieti, mitkä on oikeasti ne tämän päivän, tämän viikon, tämän kuukauden, tämän vuoden oikeasti isot kivet, jotka haluat saavuttaa ja pyri menemään tekemiselläsi näitä asioita kohti. Sen sijaan, että jumittuisit työpäivän tai opiskelupäivän jälkeen katsomaan koko illaksi jotain sarjaa Netflixistä, josta sä et oikeasti edes hirveästi välitä tai ole kauhean kiinnostunut, niin kokeile kuunnella vaikka jotain sua kiinnostavaa podcastia, tartu johonkin uuteen mielenkiintoiseen kirjaan tai katso dokumentti. Tai jos sä haluat kuitenkin katsoa sitä jotain sarjaa sieltä koko illan, niin please valkkaa edes joku hyvä sarja, äläkä jumitu siihen huonoon. Listaa ja paikanna, mitkä asiat sun ympärillä harhauttavat sut jatkuvasti tekemään jotain muita asioita kuin mitä sä oikeasti haluaisit tai mitä sun pitäisi tehdä. Jos se on pleikkari tai Xboxi tai vaikka läppäri, niin siirry itse tai siirrä se laite toiseen huoneeseen. Mieti, kuinka tarpeellista on pitää televisiota tai radiota tai vaikka Spotifyn soittolistaa päällä taustahälynä, vai viekö sun ajatukset johonkin muuhun? Todennäköisesti vie. Sitä kautta se voi viedä sun tekemisen johonkin muuhun tekemiseen. Jos näin käy, laita se telkkari, Spotify tai radio pois päältä, jotta sä voit keskittyä paremmin parhaillaan siihen asiaan, mitä oot tekemässä, siihen asiaan, joka on oikeasti sulle tärkeä ja merkityksellinen, ja johon haluat sen kallisarvoisen aikasi käyttää. Kaikki me tiedetään, että somepalvelut ovat äärimmäisen koukuttavia, houkuttelevia, ja ne on luotu nimenomaan sillä tavalla, että ne pitäisivät käyttäjänsä mahdollisimman kauan sen palvelun parissa. Notifications, eli palvelusta tulevat ilmoitukset, on oikeasti keksitty vaan sen takia, että ne keskeyttäisi käyttäjän muut toiminnot ja sais hänet palaamaan takaisin siihen somepalvelun pariin. Kaikki me tiedetään myös se, että vähintään 90% kaikista näistä puhelimeen pingahtavista ilmoituksista on semmosia, joilla me ei tehdä yhtikäs mitään. Mutta ne toimii ja onkin ärsyttävän helppoa uvota pläräilemään Instagramia, snappeja, musikaaluja, mitä ne on, niitä kuitenkin. Ja huomata, että yhtäkkiä sä oot plärännyt sitä somepalvelua 10 minuuttia, 15 minuuttia, tunnin, 2 tuntia, ja sä vaan uppoudut siihen. Tää ei tietenkään oo millään tasolla niin kuin hyödyllistä ajankäyttöä. Tee siis itsellesi ja omalle ajankäytöllesi superiso palvelus, laita ne notifications, nää ilmoitukset kokonaan pois päältä sua häiritsemästä, tarvittaessa poista kokonaan somepalvelut puhelimesta, tai rajoita niiden käyttöä tai lataamista erilaisilla esto-ohjelmilla. On asioita, joita on pakko tehdä, ja sitten on asioita, joita me jostain syystä uskotellaan tai luullaan, että meidän on pakko tehdä. Oman ajankäytön petraamisen ja parantamisen kannalta on tärkeää, että eliminoi kaikki ne jutut, jotka ei ole niitä tärkeitä ja pakollisia. Jätä siis kesken se kirja, jota sun kaveri suositteli sulle, mutta jos sä et oikeasti tykkää, äläkä mene niihin kotibileisiin, jossa sä voisit törmätä sun eksään, jonka kanssa et ole hyvissä väleissä. All in all, mikäli huomaat, et ole jonkun asian äärellä tyytyväinen, niin lopeta se, mikäli se ei ole välttämätöntä, ja keskitä sun aika johonkin muuhun asiaan. Kokeile kirjata kaikki tekemisesi niin tarkkaan kuin ikinä vain kykenet viikon verran johonkin kalenteriin tai puhelimeen. Tässä on tärkeää se, että pelkästään havainnoi eikä pyri vaikuttamaan siihen sen hetkiseen omaan tekemiseen. Kun viikko on kirjattu, niin sä näet aika tarkkaan, että mihin se sun oikeasti aika, arki kuluu, ja sitten sä voit lähteä poistamaan niitä asioita, jotka ei ole sulle välttämättömiä, joihin sä et halua käyttää aikaa, ja lisäämään taas niitä asioita,
joita sä oikeasti haluat tehdä silloin, kun sun aika vapautuu näiltä ei-välttämättömiltä asioilta. Kun sulla on selvillä, mihin sä haluat aikaa käyttää ja mihin sä et halua aikaa käyttää, suunnittele tuleva viikko etukäteen ja lähde toteuttamaan sitä niin tarkasti kuin vain ikinä kykenet. Tärkeää on muistaa kuitenkin se, että pelkkä suorittaminen ilman lepoa ei ole missään nimessä hyvä asia, joten varaa myös kalenterista oikeasti aikaa siihen, että sä pystyt vain olla, rentoutua ja palautua. Päätä etukäteen, minä päivinä viikosta tai kuukaudesta sä teet aina mitäkin askareita. Oli kyseessä sitten friendi tai perheen näkeminen, harrastus, liikunta tai vaikka siivouspäivä, niin aseta tavoitteeksi tehdä tietyt asiat aina tiettynä päivänä tai tiettynä aikana. Yksi hyvä ja toimiva niksi, jota mä oon nyt itse lähtenyt toteuttamaan, on se, että tekee 5 minuuttia vaativat pikkuhommat heti. Oli kyse sitten sängyn petaaminen tai tavaroiden paikalleen laittaminen käytön jälkeen tai se kahvikupinen tiskaaminen heti käytön jälkeen, niin se on oikeasti semmonen konkreettinen asia, jolla sä pystyt välittömästi lyhentämään sun to-do-listaa. Ihmisen on mahdotonta tapittaa samaan aikaan TV:tä tai Netflixiä ja vaikka kuvata YouTube-videota samaan aikaan. Sen takia on tärkeää osittaa tehtävät. Eli kun sä luot, keskityt täysillä siihen luomiseen ja kun sä kulutat, niin pidät kaikki aistit avoimena sille kuluttamiselle. Multitaskääminen ei sovi oikeasti kenellekään. Vaikka kuvittelisi, että se olisi tehokkaampaa, niin se ei ole. Se on pelkästään ajan tuhlaamista ja se herpaannuttaa aivojen keskittymiskykyä, kun pitää koko ajan vaihdella tehtävästä toiseen. Eli lopettakaa multitaskääminen heti. Siitä ei ole kenellekään mitään hyötyä. Aseta itsellesi joku tietty aika tai ajan jakso, jona sun pitää suoriutua siitä kyseisestä asiasta. Jos haluat, voit käyttää ajastinta tai pomodoro-tekniikkaa tähän näin, mutta muista, että jos ja kun teet mitä tahansa tehtävää, niin pidä myös niitä taukoja. Jos vaikka istut paljon, niin kerran tunnissa on hyvä pitää 2 minuutin venyttely- ja jaloittelutauko. Jos huomaat, että sun kaikki aika kuluu siihen tai valuu siihen, että sä et oikeastaan toteuta sun omia, vaan muiden ihmisten tarkoitusperiä, niin sä laiminlyöt ittees ja omaa tekemistäsi. Pyri siis kynsin ja hampain oikeasti hallitsemaan sitä omaa aikaas, vaikka se ei jollekin toiselle ihmiselle olisikaan niin mieluisaa. Mieti, mikä sulle on elämässä tärkeetä, mitkä on ne tavoitteet, johon sä haluat sitoutua, mikä on se iso kuva tai unelma, joka saa sut innostumaan ja syttymään, tekee sut onnellisemmaksi elämässä. Ja pyri sitä kohti, keskity ja keskitä kaikki sun voimavarat siihen ja priorisoi. Yksi iso juttu kerrallaan, priorisoi 1 ja sen jälkeen tulee 2, 3, 4, 5, mikä se lista onkaan. Jes, jes, tällainen video tällä kertaa. Kiitos 1000 videon katselemisesta. Kerro kommenttiboksiin, mitkä sun vinkit parempaan ajanhallintaan on. Ja jos dikkasit, tilaa ihmeessä kanava, heitä peukkuu ylös, jos dikkasit ja haluat nähdä enemmän tämmöistä sisältöä. Ja toivottavasti nähdään just sun kanssa ensi videon parissa. Se on moi!